sovellus. Eli tervetuloa vaan videokatsojillekin tiistai-tietoiskuun. Eli tarkoitus olisi tehdä Koforen parkkihallin pysäköinnin seurantajärjestelmä. Määrittely on tässä selaimella käytettävä ja sovelluksessa pitäisi olla henkilöiden syöttö, sitten henkilöiden listaus, katselu, muokkaus, poisto, autentikointi, sitten pysäköimistoiminto, eli sellainen, jolla henkilö ilmoittaa, että nyt olen pysäköinyt tänään. Sitten pitää olla jonkunnäköinen näyttö, jossa nähdään parkkihallissa nyt vapaana olevat paikat ja sitten myöskin sellainen näyttö, josta pystytään hakemaan henkilön pysäköinnit tiettynä kuukautena. Ja mä piirsin tuossa valmiiksi hienon oliomallin, eli tämä on aika yksinkertainen. Me tarvitaan tähän henkilö ja sitten me tarvitaan tällainen pysäköintikäsite. Henkilöllä voi olla monta pysäköintiä ja aina yhteen pysäköintiin liittyy yksi henkilö. Sen kummallisemmasta ei niin kuin mallitasolla ole kyse. Eli nyt lähdetään tekemään sitten. Eli me tehdään se niin, että otetaan ihan uusi hakemisto tuohon. Nimetään tämä parkkihallisovellus, niin olkoon vaikka Kofore Garage. Eli G-Garage. No, eli käynnistetään RU, joka on selli, tai se oikeastaan koostuu niin kuin monesta asiasta. Että yksi osa sitä on selli, sitten siinä on Eclipse-integraatiota ja se perustuu paljon annotaatioihin ja luodaan projekti. Sanotaan top level package Kofore G-Garage. Noin, se luo projektin. Sitten me halutaan käyttää JPA:ta tässä, tai JPA-setappi. Provider on Hibernate. Ja tietokannaksi valitaan Hypersonic. Muistikanta, niin päästään vähän helpommalla. Se luo meille kanta-asetukset. Sitten ollaankin siinä tilanteessa, voidaan ruveta tekemään domain-malleja. Eli voidaan entity, IPA entity, annetaan sille luokka. Tämä mato tarkoittaa sitä, että se käyttää sitä, se on niinku se peruspaketti, eli Kofore G-Garage on niinku nyt mistä lähdetään. Me tarvitsisi siis sitä kirjoittaa aina uusiksi. Mä teen sinne niinku domain-paketin ja sinne person luokan. Silloin varmaan halutaan tehdä testitkin. Tehdään noin. Sitten me halutaan tehdä toinen luokka, eli se on se parking. Noin. Sitten me halutaan muutama kenttä sinne. Eli otetaan stringinä nyt kun vaatimuksissa oli, että meillä on autentikointi, niin me tehdään niin, että me käytetään personia myös käyttäjänä. Username. Eli sinne tarvitaan username-kenttä. Se on uniikki, not nulli. Mä voin määrittää täällä vaikka minimikooksi. 3 on hyvä käyttää tuommoisen minimikoko. Kyllä sinne parkkingilla vai? Se määrittää sitten seuraavaksi. Niin hyvä huomio. Eli jos en mä olisi sanonut tätä klassia tässä, niin se olisi mennyt sinne parkingille. Tuossa näkyy vasemmalla toi tilde domain parking, niin onko se nyt aktiivisena? Se on, parking on aktiivisena. Jos tämä class puuttuisi tuosta, niin se menisi siihen, mutta nyt se menee personeen, kun mä sanoin. Persona. Nyt niin kuin näette, niin se muutti sen aktiivisen luokan. Sitten mennään tekemään seuraava kenttää, eli password. No, otetaan nyt vaikka 3 minimikooksi sillekin. Sille ei varmaan tarvi muuta, eli se on myös stringikenttä. Sitten tarvitaan tämmönen boolean kenttä.
kuin huomaatte, niin toimii nämä komentorivitäydennykset kanssa kätevästi, että kaikki mitä sulla on mahdollista, niin sä voit tehdä sillä. Eli tämä boolean-kenttä nimeltä enable tarvitaan sen takia, että me käytetään Spring Securityä, niin se vaatii tollasen kentän, mutta se ei ole muuta kuin, tai sitä voi käyttää myös siihen sitten, että ja ML-klassia tarvitaan, kun se on siellä. Ja sitä voi käyttää siis siihen, että niin henkilö voidaan siis poistaa, kytkeä pois päältä, että silloin jos se ei ole päällä, niin se ei voi kirjautua. Sitten tehdään stringikenttä, eli nyt me halutaan varmaan sille first name. Sillekin on hyvä antaa jotain minimikokoa, vaikka 3 ja maksimikoko. No ei me nyt välttämättä mitään maksimikokoa haluta sille. Ja sitten last name. Itse asiassa oliko järkevää laittaa mitään minimikokoa, voihan jolla pienempi kuin siis yhden merkin etunimikin ja sukunimi, niin jätetään nyt pois. Jätetään pois. Sitten vielä yksi fieldi. Laitetaan auto. Tällä nyt ei ole kauheasti merkitystä tämän vaatimusten kannalta, mutta jos nyt halutaan tallentaa, että minkälaisia autoja kenelläkin on, niin se voidaan tehdä noin. No niin, sitten tehdään sillä parkingille kenttiä. Voisin laittaa tänne descriptionin, vaikka sitä ei ehkä tarvitakaan mihinkään, mutta niin, ottaa sille maksimikoko ja sitten se luokka. Sekin täydentyy tuossa hienosti. Mut sitten mikä on oleellista, niin sille halutaan päivämäärä. Se on sitten varmaan parking date. Ja date on tyyppinä. Se ei saa olla nulli. Ja sitten sille täytyy antaa tää date-formaattipatteri. Mä testasin ilman, niin siinä tuli jotain ongelmaa ja sitten tämän kanssa toimii hienosti, niin se on hyvä määrittää. Eli vuosi, kuukausi, päivä riittää varmaan tässä tapauksessa. Okei, meillä on nyt 2 olioa ja niille kentät, mutta mitäs puuttuu vielä oliomalliin liittyen? Aivan. Suhteet puuttuu, tai suhde, että no kaksi mä teen kun niin siellä tehdään kaksisuuntainen, eli reference, field name, person, eli mä teen tolle parkingille tän. Eli tämän suhteen niin tyyppi on person, not null, ja tää tehdään sille parkingille. No, eli nyt se teki suhteen sitten parkingista personiin, ja sitten toisinpäin suhde, joka onkin sitten yhdessä moneen, eli me tarvitaan setti ja sille luokaksi tämä person, vaihdetaan se ja sitten field name parkings, eli henkilön kaikki pysäköinnit on tossa, typeinä on domain parking. Sitten meidän täytyy sanottaa mapped by eli person. Jos tai nämä JPAsta tuttuja käsitteitä, mitä tähän laitetaan, niin sitten kohta näette koodista, niin ne on myöskin ihan samoja siellä koodissa. Toi ei tarvi olla nulli. Ja sitten tuo kardinaaliteetti vielä, eli tässä voi määrittää ihan näin, että one to many, ja se olisi siinä.
seloi meille oliot, suhteet ja olioiden kentät. Sitten tehdään käyttöliittymä. Tää WebMVC setup. Tässä ruussa on aika paljon vaihtoehtoja. On JSF ja sitten tosiaan mitä nyt aion käyttää käytän Spring MVC ja sitten esimerkiksi GVT:tä voi käyttää. Niitä mä en ole itse hirveästi, tai siis jotain on kokeillut, mutta en ole tehnyt mitään toimivaa oikeastaan. Eli nyt on MVC asetettu, sitten mä sanon vielä, että WebMVC all ja package on .web. Eli tämä on tämmöinen maaginen komento. Tämä luo kaikille entiteeteille, joita meillä on nyt olemassa, niin se luo niille CRUD-käyttöliittymät. Eli se tekee kontrollerit ja niihin näkymät ja niihin kaikki create, delete, update listaustoiminnot. Mä voisin myöskin sanoa jotain muuta tälle WebMVC:lle, niin kuin WebMVC controller, jotain, niin kuin, siis luoda yksittäisiä kontrollereja. Mutta tässä tapauksessa mä haluan tehdä sen kaikille, eli tosta noin. Sinne tuli ISP:tä läjä ja näin. No niin, meillä olisi oikeastaan niin sovelluksen ensimmäinen vaihe valmiina. Toinen ikkuna ja jetty käyntiin. No niin, se täytyy ihan perus jettyportista 8080 ja eKarake on se applikaation nimi. Siinä meidän sovellus. Eli se teki meille tämmöisen peruskäyttöliittymän ja tänne muutamat toiminnot. Eli mä voin nyt luoda tänne henkilön. Sorry, password laitetaan käyttäjätunnus tommonen ja password vaikka xxx. Enable. Ja tänne tulee nimi. Ja seivataan. Se olisi siinä. Nyt katsotaan listausta. Siellä on nyt yksi henkilö. Voin katsella henkilön tietoja. Mä voin luoda uuden. Mä voin päivittää sitä. Eli editoida. Jos mä haluankin vaihtaa salasanan. Noin, ja sitten mä voin poistaa. Ja tässä nyt oikeastaan voisi sanoa, että meillä on vaatimusluettelosta täytetty tämä, nämä. Eli sitten puuttuu seuraavat ominaisuudet. Ja nyt mennään vähän mielenkiintoisempiin juttuihin. Autentikointi olisi niin kuin seuraavaksi. Katsotaanpa vähän tätä koodia. Joo, mä voisin muuten sanoa, joo, tuohon meni niin kuin vähän reilu 10 minuuttia, mitä me nyt tehtiin. En tiedä, ollaanko vielä aikataulussa, toi loppu on vähän haastavampaa. Siis joka tapauksessa niin mä näytän tässä välissä vähän sitä, että mitä sieltä syntyi. Eli mä importoin sen äsken luodin projektin, se siis käyttää Mavenia. Eli se loi meille projektin perusrunko, teki sinne kaikki konfiguraatiot, mitä tarvitaan, teki Java-paketteja, 2 kappaletta, eli domain-paketit ja web-paketit, eli domainissa on tämä parking ja person, ja webissä on kontrollerit näille. Ja resurssitiedostoja, log4j ja sitten application contextit teki Springille valmiiksi. Testit se teki. Sitten niin, ne näkymät, eli ne on sitten vielä, mistä ne löytyy SRCn alta vai SRC main web app, joo, webinf ja
ja views. Eli täällä on sitten nämä näkymät. Täällä on esimerkiksi henkilön lisäys ja tämän tyyppistä. Se käyttää tägejä. Eli täällä on sitten tagit, jotka liittyy tähän formiin. Person luokka on tämän näköinen. Käyttää annotaatioita. Tämä on javopiin, sitten toString ja sitten tuommoista IP Active Recordia. Se käyttää noihin tallennushommiin ja muuhun. Ja toinen, mitä tämä käyttää hyvin voimakkaasti, on AOP. Ja se näkyy tässä työssä paremmin. Eli meillä on domainissa. Eli jos katsotaan Personia, tässä ei ole mitään muuta kuin se varsinainen pihvi. Eli täällä on ne kentät, jotka siihen kuuluu ja suhteet, ei mitään muuta. Ja tietysti annotaatiot, jotka määrittää nämä rajoitteet, joita me määritettiin tuossa sellissäkin. Täällä on läjä tämmöisiä aspektiluokkia. Eli mennään vaikka katsoa tätä Active Recordia, niin se on tehnyt Personille tämmöisiä juttuja kuin persist, remove, flush, clear, count people, find all people, find person. Tällaiset se on tehnyt meidän valmiiksi myös. Okei, mutta nyt mennään siis jatkamaan näillä seuraavilla ominaisuuksilla, eli autentikointi olisi niin kuin seuraavaksi. Se menee sitten näin, että sanotaan, että security setup. Toi ei ihan vielä riitä. Meidän täytyy nimittäin mennä sitten ottamaan tänne katsotaan application context. Se on tehnyt meille tämmöisen failin application context security. Ja täällä on määritelty authentication provider. Niin tässä meidän täytyy tehdä pari juttua. Eli ainakin toi, että yksinkertaisuuden vuoksi käytetään plaintext passwordia ja sitten toi user service pitäisi korvata toisella vaihtoehtoista noin helposti. Eli JDBC user service. Me halutaan data source defiksi. Data source on se default nimi. Sieltä se löytyikin. Sitten users by username query. No niin, ja nyt tulee sitten niinku mielenkiintoinen osuus. Eli nyt meidän täytyy tehdä selecti, jossa haetaan ne käyttäjän tämän usernamen perusteella, eli select. Tehdään vaikka näin. Username. Password. Eli mä haluan Spring Security siis vaatii nämä username, password ja sitten se enabled. Ja mistä? Eli meillä on person. Siitä tehdään nyt se U sitten. Se olisi kyllä voinut olla vaikka Pkin, mutta ei se mitään. Eli sellaisen se username on sitten se haluttu. Yes. Ja sitten tähän lisäksi me tarvitaan vielä tällainen authorities by username query, joka on sitten ihan vastaava. Tällä interceptor patternilla voi sanoa sitten, että mitkä vaatii autentikoinnin. No me ei nyt välttämättä haluta se autentikointi joka paikkaan, mutta me halutaan tällaisen näkymään. Elikkä tätä ei ole vielä tehty, mutta tehdään kohta niin tällainen näkymä ja laitetaan se vaikka nimelle Park Now. Eli se näkymä, jolla itse pysäköinti tehdään, niin se vaatii autentikoinnin. Mikään muu ei nyt tässä vaiheessa vaadi sitä autentikointia. Voidaan tehdä se, olisiko se sen näkymän paikka nyt tässä. No, miksei tehdä se samalla, niin tulee demottua toi. Elikkä
Me voidaan tehdä siis sille WebMVClle näkymiä. WebMVC install view path. Eli tehdään sinne parkings niminen pathi. View name on park now, niin kuin tonne securityin kirjoitettiin. Title on, olkoon se nyt vaikka park now sitten. Noin. Eli ennen kuin mä painan niin näytän vielä tätä. Eli täällä on nyt siis tällainen. Meillä on niin kuin henkilö ja nämä 2 grudia ja henkilö ja parkking. Jos mä lisään tänne viewn ja sitten mä käynnistän jettyn. Eli meille tuli näkymä Park Now. Ja sehän vaatii autentikointia, tunnuksia, kun se oli näin tehty. Laitetaan logitus, login setup, level on debug ja otan kaikki alles päälle. Varmuuden vuoksi toi. Niin mä teen tämän koko homman uusiksi. Elikkä RF ja tähti. Kaikki pois. Vaatiiko tää root tätä? Käynnistetään se uusiksi. Eli tässä on esimerkiksi sellainen mukava ominaisuus, että pystyy ajaa skriptillä nämä root-hommat, mitä on tehnyt, mutta mä teen nyt tällä kertaa niin, että mä laitan ne edelleen tähän selliin, mutta mä laitan copypasteen täältä nyt käsiin, mitä mä oon tähän asti tehty. Elikkä on tähän asti tehty tämän verran security setupia. Oikeastaan tässä kun alkaa aika loppuun, niin tehdään nyt näitä muitakin toimintaa varten niin kuin tämä perusrunko valmiiksi, eli pysäköimistoiminto, vapaiden paikka, lukumäärän näyttö. Eli meidän tarvii ainakin hakea näitä henkilön perusteella noita pysäköintejä ja ajan perusteella ja sitten myös ajan ja henkilön perusteella. Eli voidaan tehdä tänne findereita. Finder name on tämä name on aika oleellinen tässä. Eli nimen perusteella maagisesti osaa tehdä sen toteutuksen. Eli find parkings by person class domain ja parking. Eli nyt se tekee finderi, joka hakee henkilön pysäköinnit. Sitten tehdään toinen finderi, find parking. Eli sitten tehdään päivämäärän perusteella, tämä on date between. Eli 2 datein perusteella. Nyt oli virhe. Oliko sen kentän nimi date? Sen kentän nimi oli parking date. Koska se sitten pitäisi olla parking date. Find parkings by parking date between. Aivan. Hyvä, hyvä. No. Yes. Juuri noin. Eli kenttänimeen se nimenomaan perustuu. Sitten toinen finderi, eli sama, mutta laitetaan vielä tuo person siihen mukaan. Se oli siinä. Ja sitten vielä yksi finderi, joka on sitten tässä on tämän sama kuin Ruby on Railsissa tämä monikko, se niin automaattisesti tekee personista peoplein ja parkingista parkingsin, eli se tekee noin monikot. Niin. Person. Eli nyt me tehdään sille personille vielä finderi. Okei, ja vielä ihan viimeisenä niin teen näille findereille
MVC-toteutuksen, eli mä teen sellaisen luokan kuin web ja person controller, tai siis mä käytännössä lisään tuohon olemassa olevan person controlleriin finderit, ja form packing typena on siis domain ja person. Eli nyt se lisää personin finderit person controlleriin, ja sitten parking controlleriin lisätään vastaavasti parkingin finderit. No niin, nyt me ollaan aika pitkällä. Eli nyt meillä on henkilöiden syöttö ja listaus, ja sitten meillä on nämä Finder-käyttöliittymät täällä myös. Ja sitten meillä on 3 tällaista omaa custom viewtä tehty, joissa nyt ei ole siis mitään. Niin nyt koitetaan nyt toimia nopeasti, mutta siis seuraavaksi olisi nyt tarkoitus, että saataisiin tehtyä se nämä toiminnallisuudet tuonne väliin. Eli me siis tarvitaan 3 viewtä. Nämä tehdään. Niiden taustalla me tarvitaan jotain Java-toteutusta. Sitten meillä on tämä näkymä Park Now. Niin, tehdään sinne jotain hienoa. Eli no me halutaan varmaan näyttää siellä, että kuinka käyttäjä nyt on kyseessä. Mä tosta teen siihen sellaisen, eli siellä on user, haetaan user principal page kontekstista. Tehdään urli, spring urlilla tuo parkkiurli, ja sitten se asiassa muuten onks tää, joo, onks tää toi pois, eli tehdään tämmönen vertailu vielä, että jos me ollaan pysäköity, niin näytetään teksti, jos ei olla pysäköity, niin sitten on tää Park Now -mahdollisuus. Täytyy tarkistaa ensimmäinen view, sitten me tarvitaan tai no itse asiassa tällä me varmaan päästään aika pitkälle. Mä luulen, me ollaan niinku tällä aika lähellä näiden vaatimusten ei ollakaan, meiltähän puuttuu se kontrolleri tietenkin. Niin tää on nyt se kaikkein oleellisen. Tää on siis se kontrolleri, jonka tää Ru on tehnyt. Me voidaan sitä käyttää tässä runkona. Niin mehän tarvitaan sinne metodi joka tehdään. Projektia voisi varmaan näppärästi levittää tuommoisena Ru-skriptinä ja yhtenä diffi-patchina, mikä on tehty siihen päälle. Joo, kyllä. Tämä sovellus on siis todella pieni niin kuin siltä varsinaiselta niin kuin toiminnallisuudeltaan. Oliko se 200 riviä, eli vai vähän enemmän, mutta kuitenkin sitä luokkaa. Ru-skripti ja sitten 3 viewtä ja se kontrolleri. Eli nyt mulla on jetty käynnissä. Eli täällä mulla on nyt nämä kaikki. Tehdään tänne nyt person sitten. Eli nyt meillä on henkilö luotu. Ja sitten sanotaan, että pysäköisi nyt. Niin se vaatii käyttäjätunnusta, salasanaa. Bad credentials. Mikäs mun salasana oli? Vielä uusi henkilö. FFF. Kato. Se toimi. Se on nimellä. Toimiiko se nimellä etunimellä? Niin se on. Se voi olla, että siinä on joku. Niin se oli se autori, joo, hyvä. Siellä on varmaan jäänyt se vanha, tai se toinen niin security XML:ssä oleva juttu. Mutta ei mitään, no tollahan me päästään
pysäköimään. Tai siis nyt me ollaan pysäköity, eli jos mä teen nyt toisen kerran pysäköinti, yritän pysäköidä sanoa, että sä oot jo tänään pysäköinyt. Sitten mä voin tehdä täältä, tämän päivän pysäköinnit on tossa. Ja sitten tässä on nämä, tai siis on kaikki pysäköinnit, tämän päivän pysäköinnit nähdään tästä. Eli se on nyt laitettu, että parkkihallissa on 10 paikkaa yhteensä, niin vapaita on tällä hetkellä 9. Ja sitten tässä kuussa pysäköintiä tällä henkilöllä on 1 pysäköinti, Sami Kallilla 0. No me voidaan nyt, ei haluta kirjautua toisena käyttäjänä, mutta me voidaan nyt käsin luoda tänne kantaan uusi pysäköinti, eli valitaan parkkipäiväksi tänään ja henkilö on valittu tosta, eli nyt siellä on nämä 8 paikkaa jäljellä tänään ja sitten kuukausittainen parkkilista, niin okei, molemmilla on nyt 1. Vielä demon vuoksi, niin jos on vaikka unohtunut viime torstailta pysäköinnin kirjaus, niin kirjataan se tolla noin. Sitten katsotaan, että se on mennyt tänne, eli 2 pysäköintiä kuussa, kyllä. Eli tässä on nyt sovellus, joka täyttää vaatimukset. Ja tässähän on, niin kuin tässä RUU 1.2 tuli tuohon niin kuin arkkitehtuuriin liittyen. Mä voisin muuten itse asiassa vielä näyttää tässä sen nyt tämän valmiin sovelluksen koodia. Mutta arkkitehtuuriin liittyen tuli esimerkiksi sellainen mahdollisuus, että voi tehdä niin servicekerroksen luoda. Nythän tässä mitä nyt on tehty, niin siinä ei ole sellaista. Ja sitten no, monta muutakin asiaa MongoDB:lle tuki. Eli tästä jos mä näytän, niin täällä on siis tää Parking Controller. Täällä on 4 metodia, eli Park Now, jota tuossa vähän lähdettikin tekemään. Eli se se käyttää siis suoraan Finderia. Nyt se varmaan se Finderikin löytyy, kun sen kerran toimii. Eli niin se Finderi on siis tällainen. Tää on ihan suoraan sen run generoima pelkästään tämän nimen perusteella. Ja sitten no se hakee tämän haetun käyttäjän pysäköinnit ja jos niitä on, niin sitten sanoo, että joo, nyt on pysäköinti jo, ja jos ei ole, niin sitten se luo uuden parkingin tänne ja persistoi sen kantaa. Eli siinä on se parkingin luonti. No sitten tämän kuun pysäköinnit. Tämä on itse asiassa se, joka hakee sen, en tiedä huomasitteko, mutta joka hakee sen niin kuin ekan sivun, eli tämän sivun ilman, että henkilö olisi valittuna. Niin tää ei tee mitään muuta, se hakee kaikki ihmiset Finderilla ja laittaa tämän kuun datein modeliin. Sitten tämä toinen, joka hakee tämän kuun ja tämän tietyn henkilön pysäköinnit, niin se hakee parametrina tulee user ID Finderilla ja sen jälkeen hakee pysäköinnit tämän toisen Finderin kautta. Eli tässä on tämä parking date between and personal. Tämä on niin kaikkein monimutkaisin haku tässä. Ja tämäkin syntyy tosiaan automaattisesti. Ja tämä itse asiassa kutsuu sitten vielä metodia täyttämään noin loput. Ja sitten 3. tai 4. metodi, eli viimeinen metodi on tämän päivän pysäköinnit. Eli edelleenkin haetaan date-haulla 2 päivän määrän väliset pysäköinnit, laitetaan ne malliin ja sitten se laittaa vielä tämä vapaiden parkkipaikkojen määrän malliin. Eli toi vakiona toi. Tästä tässä on nopeammin sanottu, eli tässä on, no se käyttää suoraan noita modellissa olevia muuttujia, ei kummempaa. Park Now oli tämä, mitä jo tuossa aikaisemmin nähtiinkin. Sitten tämä kuukauden pysäköinnit, tämä on ehkä kaikkein monimutkaisin näkymä, mutta siinä se sitten onkin.